Hei! Mä olen Taruoinen Lindevall, uuden sukupolven vaikuttaja Vantaalta. Lapset ja nuoret on meidän tulevaisuutemme. Se, millä tavalla Vantaan kaupunki tulevaisuudessa voi, riippuu täysin meidän tulevaisuuden vantaalaisten asenteista, aktiivisuudesta ja osaamisesta. Tulevaisuuden vantaalaisilla mä tarkoitan lapsia ja nuoria, ja mä ajan heidän asiaa kokonaisvaltaisesti. Oleellista on tarjota laadukasta varhaiskasvatusta ja koulutusta, kitkeä kiusaaminen pois, tukea aktiivisuutta ja yritteliäisyyttä ja huolehtia tietysti meidän ympäristöstä, koska kerran tuhottua ympäristöä ei saa koskaan takaisin. Mä haluan nuorena ehdokkaana luoda Vantaasta modernia kaupunkia, jossa turha byrokratia ja holhoaminen on minimissään ja jossa vallitsisi velvollisuuksien ja oikeuksien tasapaino. Sun lapsillasi ei ole äänioikeutta, joten muistathan toimia heidän edustajanaan. Tervetuloa tulevaisuuteen.